tänään on se vuorossa lähteä Kaliforniaan. Me ollaan lähdössä Disneylandiin. Lähdettiin kuukaudeksi mun poikaystävän kanssa Amerikkaan ja tällä videolla mä aion kertoa, miten meidän matka lähti liikenteeseen ja millaista oli käydä Disneylandissa. Jos te olette nähneet muutkin matkavideot, niin muistakaahan tilata tää kanava ja laittaa ilmoitukset päälle, niin te ette missaa yhtäkään. Hyvää huomenta. Uusi päivä, uusi reissu. Eilen tulin takaisin Berliinistä ja tänään olisi vuorossa lähteä Kaliforniaan. Tervetuloa jälleen matkaan mukaan. Kello on tällä hetkellä 9.08. Me ollaan herätty aika aikaisin tänään ja kyllä nyt hiukan väsyttää, kun on kahtena yönä nukkunut sen 4 tuntia yöunia. Mutta me yritetään säätää unirytmiä ja kuntoon täällä Suomen päässä, että sitten se olisi vähän helpompaa siellä saada unta. Tänään on vuorossa hyvin, hyvin pitkä matka. Vähän jännittää, että miten kaikki menee, mutta toivottavasti asiat menee suunnitelmien mukaan ja päästään turvallisesti perille. Se lento kesti yhteensä 18 tuntia, joten se tuntui todella pitkältä. Mut muutaman Finnairin mustikkamehu ja Tetris-peli myöhemmin me oltiin Chicagossa. Tää seuraava lento, vaikka tää oli puolet lyhyempi, niin tää tuntui tuplasti pidemmältä. Se oli tosi ahdas, me oltiin jo tosi väsyneitä, koska me oltiin istuttu 9 tuntia koneessa ja 4 tuntia pyöritty lentokentällä. Se ei ollut kiva lento, mutta oli tosi hyvä fiilis, kun me oltiin lopulta perillä sit siellä San Franciscossa. Siitä mun isä tuli hakemaan meidät ja me lähdettiin ajamaan Montereihin. Me ollaan saavuttu perille, te ette varmaan kuule mitä minua sanon, mutta nyt on seuraava aamu, mä oon nukuttu hyvät yöunet ja lähden hakemaan Ampalaan. Ja kattokaa, minkä mä sain eilen. Tämä odotti minua autossa, kun tultiin hakemaan lentokentältä ja mä olen maailman onnellisin. Let's go! Hihi! Ensimmäisenä päivänä me tosiaan oltiin Montereissa ja totta kai oli pakko aloittaa perinteisellä amerikkalaisella aamupalalla, joka oli tällainen massiivinen pannukakku. Ei tarvinnut syödä kauheasti ihan hetkeen. Me käytiin myös Montereen akvaariossa ja se oli tosi tosi hieno paikka. Täällä on kassu. Me ollaan tällaisessa akvaariopaikassa. Vaikuttaa tosi hienolta. Ja täällä on mukava aurinkopaiste pihalla tänään. Mitä mieltä, Kassu? En tiedä. On se hieno. Tuona ensimmäisenä päivänä nämä tapahtumat sijoittu oikeastaan vain aamuun, josta me ajettiin sitten koko loppupäivä Los Angelesiin, sinne ajoi 5 tuntia autolla. Ja sitten seuraavat klipit onkin sitten taas seuraavilta päiviltä. Tänään testissä Starbucksin caramel macchiato karmaito. Tää alkaa nyt joka noita herkuttelua, koska... Hyvää huomenta ja tervetuloa My Day-videon pariin. Tänään mä ajattelin kuvailla, koska tänään on todella jännittävä päivä. Me ollaan lähdössä Disneylandiin. Olen odottanut tätä hyvin hyvin pitkään ja tänään me mennään ja vietetään koko päivä siellä. Ja tänään olisi siis Disneylandissa myös tällaista Halloween-tapahtumaa, joten kiinnostavaa nähdä, että miten se sitten eroaa normaalista. Testissä caramel macchiato kaurumaito. Oho. Mä en olettanut, että tää on näin makeeta. Tää on todella hyvää. Jos mä voin, niin mä raahan tätä Suomeen mukaan. Tää on todella hyvää. Kyllä tällä kelpaa aamu aloittaa. Mutta nyt, mihin tää video suurimmaksi osaksi koostuu, niin Disneyland. Olemme saapuneet parkkihalliin. Onko sä tuot tänne? Mikä fiilis, Kassu? Onks kiva mennä Disneylandiin? Joo. Tästä tulee hauskaa. En mä tarttaa. Ihan kohtaavan perillön päästiin parkkihallista ulos ja turvatarkastuksesta ja nyt kohti Disneylandia. Meillä on sellainen lippu, että pääsee niin kuin tuonne Adventure Parkiin sekä sitten sinne Disneylandin puolelle ja nyt ensimmäisenä on tarkoitus mennä sinne. Mikä fiilis? Entä mikä fiilis sulla on? Yeah. Yeah. Disneylandissa oli tosiaan Halloween-meiningit ja tuon minikurpitsen
Minikurpitsen kohdalla oli varmaan enemmän jonoa kuin monessa laitteessa, joten me ei jonotettu siihen. Ja mä otin siitä äkkiä videon pätkää kuvaa, kun me käveltiin ohitse. Nyt on! Ensimmäisenä tietysti me lähdettiin etsiä perinteiset minikorvat. Innoissani. Ja käytiin myös ensimmäisissä laitteissa. Mennään ensimmäiseen laitteeseen tällä hetkellä. Jonotus ei ole vielä ollut edes kauhean pitkä. Nyt ollaan käyty muutamat ensimmäiset laitteet ja lähdettiin etsimään ruokapaikkaa, käydään syömässä ja sitten jatkuu laitteessa huittelu. Ollut kyllä erittäin hyvä päivä tähän mennessä. Ennen kuin mentiin tänne puistoon, mä olin tutkinut Disneylandin suosituimmat ruuat ja sit tietysti mä halusin myös testata muutamia niistä. Ja lopussa mä kerron arvostelun kaikista, joten jos teitä kiinnostaa Disneyland ruuat, niin pysykää sinne asti. Käytiin varaamassa. Tilattiin siis tällaiset ananaspehmikset, mikä pitäisi olla Disneylandin suosituin ruokaa. Nyt me odotellaan niitä ja tutkaillaan paikkoja. Ollaan käyty muutamissa laitteissa taas. Käytiin äsken sellaisessa Indiana Jones -temppelissä ja se oli hurja. Se oli oikein hauska. Fiilis on edelleen loistava. Kyllä. Yeah. Saatiin meidän jäätelöt. Testi. Jep. Erittäin hyvä. En ihmettele, minkä takia ihmiset tykkää. Todella hyvää. Ihan super hyvä. Tää on oikeesti sairaan hyvää. Näitä jäätelöitä. Ruoan jälkeen me vaihdettiin puiston toiselle puolelle, koska meillä oli lippu, millä pystyi menemään Disneylandiin sekä tähän California Adventure Parkkiin. Ja mun on oikeastaan pakko myöntää, että se oli musta jopa vähän hienompi. Ja tämän puolen paras osuus oli ehdottomasti varmaan automaailma. Saapuneet autot maahan. Se oli ihan kuin olisi astunut sisään oikeasta autot elokuvaan. Ja sielläkin oli muuten aikamoiset Halloween-meiningit. Ja tää autolaite oli myös ihan superhauska, mut me jäätin toki jumiin hetkeksi tähän huoneeseen. Ei mitenkään pitkäksi aikaa, mut silleen hetkeksi ja toi video, missä näkyy nää kaksi autoa, niin vaan venähti silleen. Joo, se oli outoa, mä mietin, että toivottavasti me ollaan pitkään jumissa. Seuraavaksi olisi tarkoitus mennä ihmeperhevuoristoon tai mä olen kauhuissani, mutta mä menen silti. Kuulkaa, mä uskalsin mennä siihen ihmeperhelaitteeseen, vaikka mä pelotti. Se oli tosi hauska. Onneksi Ville ja Kassu pakotti mut siihen. Ja mä sain palkinnoksi churron. Se oli tosi hyvää. Testaus toinen Disneyland herkkuchurro. On hyvä. Jäätelö on parempi, mutta on hyvä. No, tuutteko te tähän Starbucks-laitteeseen? Päivitystä, tilannepäivitystä. Kello on 20.30 ja mä äsken ostin Disneyland-paidan. Ja olemme nyt täällä Star Wars-puolella. Kohta ehkä mahdollisesti syömme jotakin ja tunnin päästä olisi valoshowta. Ai niin, tuli mieleen sanoa, kävimme myös... Mikähän sen Star Wars-laitteen nimi mahtoi olla? Kirjoitetaan sen joka tapauksessa tähän näin. Kävimme tämän nimisessä laitteessa, se oli todella hienosti tehty ja tosi hieno laite. Suosittelen kovasti. Se oli hyvä. Jännitti kyllä vähän sen. Ja illalla oli aika vielä katsoa valoshow, joka oli pikkusen erilainen tällä kertaa. Tää näin Halloweenin kunniaksi, oli tosiaan vähän eri tunnelmat. En tosiaan odottanut, että yhtäkkiä linnasta rupeaa tulee liekkejä ja silleen.
Nyt niihin ruoka-arvioihin ja ostoksiin. Tosiaan te näitte ne mini-hiirikorvat, jonka lisäksi mä ostin tän ihanan Disneyland-paidan. Tätä te ette nähnyt missään klipissä, mutta Ratatouille munakello. Sairaan hieno. Ja ennen kuin mä menen ruoka-arvioihin, jos sä katsoit tämän videon tänne asti, niin kommentoi alas sun lempi Disney-hahmo. Ja nytten ruokakriitikko Sara on astunut paikalle. Ensimmäisenä maistettiin Disneyland-pretseleitä. Ja ne oli kuivia ja aika suolattomia. Ei ollut kovin hyvä, se oli semmonen 5/5. Seuraavaksi mä käytiin syömässä, se oli Kaunotar ja Hirviöteemainen ravintola. Mä söin siellä kananuketteja ja ranskalaisia. Ne nuketit oli tosi hyviä. Nääkin oli vähän kuivia, mutta oli tosi hyvän makusta. 3/5. Jonka jälkeen Disneylandin suosituin ruoka, mikä oli tämä ananas pehmis. Ja oikeasti se on varmaan yhtä mun lempijäätelöä, mitä mä oon syönyt. Se oli todella hyvää. Ehdoton 5/5. Jos menette Disneylandiin, niin testatkaa. Se oli todella, todella hyvää. Villellä myös oli semmonen versio, missä oli ananasmehua siinä jäätelön vieressä. Se ei oli ihan ok, mutta kyllä se oli parempi se pelkkä jäätelö. Illalla mä maistan tuota churroa. Se oli myös tosi hyvää. Se oli hauska, kun siinä oli jonkun verran syötävää kuitenkin. Ja ei ollut mikään ihan liian makea. Semmoinen 4/5. Ja illalla viimeisempänä, mutta tästäkään ei ollut klippiä, niin syötiin Pizza Planetissa pizzaa. Se pizza oli yllättävän hyvää. Jälleen 4/5. Pizza ei hirveän usein mene pieleen. Ja tosiaan meidän matkan aikana tapahtui vaikka mitä ja mulla on vielä paljon kerrottavaa teille. Joten edelleen, jos te haluatte seurata miten meidän matka jatkui, niin muistakaa pistää tämä kanava tilaukseen. Mutta kiitos kun katsoitte tämän videon ja se olisi seuraavien pariin, joten moikka!